Oman tutkimustyön vuoksi mulle huoltovarmuus tuo aina mieleen ruoan huoltovarmuuden. Ruoka on yksi niistä välttämättömistä asioista, mitä ihmiset tarvii ja päivittäin. Ja on toki muitakin asioita. Ja noin yleisesti siis huoltovarmuus tarkoittaa, että, ja kun puhutaan kansallista huoltovarmuudesta, tarkoittaa sitä, että kansakunnalla on niin kuin omissa käsissä itse mahdollisuus tuottaa ne tuotteet ja palvelut, jotka on hyvän elämän kannalta välttämättömiä, tai sanotaan niin kuin riittävän elämän. Että totta kai on kriisitilanteita, joissa elämänlaatu voi hetkellisesti laskea, ja ihmiset niin kuin sietää sitä. Mutta huoltovarmuus on sitä, että voidaan elää hyväksyttävällä tavalla niin kuin riittävän arvokasta elämää, saada ne perusasiat tyydytettyä. Ja tämä on erityisesti mun mielestä semmoinen niin kuin kansallisvaltiossa se kansakunnan semmoinen niin kuin valtion tehtävä huolehtia, että näin tapahtuu. Että se on myös hyvin niin kuin poliittisesti haastava ja vaativa termi, että Suomenkin pitäisi olla huoltovarma. Ruoan huoltovarmuuden suurimmat ajankohtaiset haasteet on vähentää tätä kemianteollisten tuontipanosten riippuvuutta. Erityisesti lannoitepanosten riippuvuutta niiden tuonnista, koska se itse niin kuin ruoantuotannon volyymi meillä on jo varsin hyvä ja sillä voidaan ruokkia, mutta että se tuotanto itsessään voidaan toteuttaa myös kriisiaikoina, niin pitäisi olla omavaraisempi niiden panosten osalta. Se on ehkä se ykköshaaste. Kakkoshaaste on sitten, että meillä on rakenteellisia ongelmia kertynyt ja myös niin kuin tähän, että miten ruoantuotanto on niin kuin alueellisesti jakautunut ja miten ollaan erikoistuttu alueellisesti liian pitkälle. Ja kolmas on sitten tämä, että irrottautuminen fossiilisesta merkitsee näiden nykyisten tavanomaisten eli teknis-kemiallisten tuotantotapojen muutosta. Se merkitsee tarvetta siirtyä uusiutuvaan energiaan. Ja iso haaste on sitten, ja tavallaan myös mahdollisuus, että kun on kysymys tämmöisestä biotalousalasta, jossa tuotetaan biomassoja, niin se olisi hyvin luontevaa, että ruokasektori toimisi ikään kuin omista biomassoistaan saatavalla bioenergialla, mikä näyttää täysin mahdolliselta. Oma tutkimusryhmäni on tuottanut yhden ratkaisuehdotuksen tällaiseksi huoltovarmaksi ruokaturvajärjestelmäksi. Mekanismi on sellainen, että ulkomaisia täydennyslannoitteita tuodaan Suomeen ja ne käytetään pääosin täällä etelässä viljantuotantoalueilla ja 50% viljalasta tuottaa rehua, joka viedään tälle kotieläinalalle. Ja se rehun mukana kulkee nämä ravinteet, myös ne lannoiteravinteet. Ja taas kotieläinalueella syntyy ongelma siitä, että ravinteita on liikaa, koska suurin osa siitä ravinteesta päättyy lantaan. Ja nyt näillä kotieläinalueilla sitten tästä on syntynyt monenlaisia haitallisia seurausvaikutuksia. Kotieläintilat on joutuneet keinotekoisesti raivaamaan lisää peltoalaa, jotta niillä olisi nykyisten ympäristösäädösten mukaan riittävästi alaa näiden ravinteiden palauttamiseen niin kuin pelloille. Kun se luonteva ala, se peltoala, mihin ne pitäisi palauttaa, on siellä, missä se rehu on tuotettu. Ja vaikka tämmöisistä, niin kuin tässä on tämä kierron ajatus, että ne kotieläintalouteen menevät ravinteet saataisiin kierrätettyä takaisin rehun tuotantoon, niin siinä on nyt se ongelma, että nämä lannat ja lietteet, jotka on tämmöisiä painavia, vaikeasti kuljetettavia, niin ei ole tullut kuuloonkaan, eikä ole mitään mekanismia, eikä kukaan olisi ehdottanut, että niitä alettaisiin kuljettaa sieltä kotieläin-Suomesta tänne Vilja-Suomeen. Ja niinpä me ollaan tilanteessa, jossa kalliilla ulkomaisilla tätä huoltovarmuutta heikentävästi ulkomailta tuoduilla lannoiteravinteilla
paikataan tätä vuotoa, mikä tapahtuu sitten viime kädessä ympäristöön, kun ei sitä kierrätystä toteuta Suomessa. Joten meidän ehdotus sisältää sen, että tämä asetelma vilja versus karjatalous Suomi niin puretaan ja karjatalous tuodaan, palautetaan osaksi myös eteläsuomalaista tuotantoa. Tässä me nyt sitten viitataan tähän ajatukseen, että Suomi olisi kokoaan suurempi kestävän kotieläintuotteiden tuotannossa, erityisesti lypsykarjatalouden. Koska siis lypsykarjasta saadaan sekä maito- että lihamaitotuotteet ja lihatuotteet. Kumpienkin jalostus on Suomessa hyvin pitkällä ja hyvin korkeatasosta. Lypsykarjasta tehtäisiin aidosti ruohonsyöjä takaisin. Palautettaisiin tavallaan se ekologinen rooli. Jos olisi sitten näin tehty, niin meidän argumentaatio etenee niin, että tämä tuo väkisinkin peltojen käyttöön takaisin nurmet, eli kiertoihin nurmet, kun me tiedetään hirveän hyvin ja on tutkittu, että yksipuolisessa viljan viljelyssä niin peltojen multavuus vähenee nykyteknologioilla. Siinä on kaksi pääsyytä, on tämä mainittu, että ei ole nurmia kierros, koska on vaan sitä viljaa. Ja toinen, että ei ole sitä kierrätystä, mistä oli puhe. Ei ole niitä lantoja, karjanlantoja, joita ennen vanhaan oli omalta tilalta, kun elettiin omavaraistaloudessa aika pitkälti ja oli vähän eläimiä ja vähän viljanviljelyä ja näin. Saatiin sitä orgaanista aineista peltoon. No nyt kun me ollaan saatu tämä alkutuotanto, tämä maatalous niin kuin rakennettu uudelle pohjalle, niin pitäisi miettiä vielä sitä, että miten me päästään irti niistä tuontilannoitteista, kun tuo typpi on semmoinen, että sitä on vaikeampi kierrättää, että sitä tarvii aina sitoa ilmakehästä niin kuin siihen kasvintuotantoon. Ja tämä perustuu siihen ihan vanhaan biologiseen typensidontaan, joita niin kuin viljelykasveista ne, jotka kuuluvat palkokasvien heimoon, niin pystyy tekemään. Niin, että se siis korvaa todellakin sen kemianteollisen prosessin, joka tällä hetkellä meidän tyyppiostolannoitteissa toteutuu ulkomailla. Tällä hetkellä Venäjällä on tuotettu tähän asti se ammoniakki hyvin suurin ympäristökustannuksin, koska siihen käytetään raaka-aineena maakaasua ja hyvin suuria määriä energiaa ja sähköä. Ja meidän niin kuin tämmöisessä ympäristökirjanpidossa niin ne ei näy ne vaikutukset, vaikka ne on olennainen osa meidän ruoantuotantoa ja elintarvikeketjua. Sitten meille jää vielä tämä energiaomavaraisuus, mikä on hirveän tärkeä asia. Ja nyt kun mä mainitsin jo nämä nurmet, niin otetaan nurmille vielä yksi rooli. Se on tämmöinen bioenergianurmi. Minkälaisessa järjestelmässä me voitaisiin käyttää ensisijaisesti nurmien, mutta myös lantojen energiaa, ennen kuin ne palautetaan kierrätyslannoitteiksi pelloille. Ja se järjestelmä olisi tällainen hajautettu biokaasulaitosten verkosto. Se on siis kemiallisesti sama metaani. Se on tuotettu vain niin kuin biologisesti mikrobikäymisenä niissä reaktoreissa, mitä voidaan sitten rakentaa esimerkiksi muutaman maatilan ja elintarvikejalostusyrityksen yhteisenä. Tämä biokaasulaitos osallistuu myös tähän kierrätykseen. Ravinteet menee siihen kaasutustähteeseen. Tällainen biokaasulaitos on itse asiassa metabolialtaan hyvin samantapainen kuin lehmä. Lehmälläkin on pötsi, jossa se rehu, se ruoho käy, se massa käy ja lehmä käyttää niitä mikrobeista ravinnokseen ja syntyy metaania. Ja syntyy paljon sitä lehmän sontaa, joka on sitten kierrätyslannoitetta. No biokaasureaktorissa se metaani otetaan talteen, se ei pääse päästönä ilmakehään. Ja se kaasutustähde on sitten erinomaisen hyvä lannoite. Me ollaan se tutkittu, sitä on tutkittu ulkomailla. Se on parempaa lannoitetta kuin karjanlanta. Ja me saadaan tällainen systeemi, joka tuottaa riittävästi energiaa nykytasolla kattamaan suomalaisen elintarviketeollisuuden energiatarpeen aika nopeasti laskettuna investointina. Se olisi, jos halutaan 10 vuodesta tämä siirtymä, niin 500 miljoonaa euroa vuodessa.